No niin. Mitä? No se on kello 4 nyt. Niin. Niin. Että pannaanko vähän vauhtia vai katsotaanko nämä niinku ylitöiksi? Miksikä ylitöiksi? Ja kun lain mukaan palkka pitää saada työaikana, tämä alkaa olla jo omaa aikaa. Mitä omaa aikaa? No kun kello on jo 4 ja palkasta ei ole vielä tietoakaan. Mistä ihmeen palkasta? No työpalkasta, en kai minä nyt teille ilmoitteeksi rehki. Ette tietenkään. Mitä sitten? Mitä sitten? Niin, että rahat kouraa. Vastahan te olette ollut yhden päivän töissä. Niin, mitä sitten? Täällä on kuukausipalkka. Sekö oli johtaja aikonut hautoa meikäläisen rahoja koko kuukauten vai? No niin, olin ajatellut. Ajatelkaa rauhassa vaan, minä sillä aikaa tässä merkkailen ylös nuo ylityön minuutit, se on 4 yli. Kuulkaapas nyt. Kuullaan, yksi muisti, ei voi ottaa, täytyy lainata. Onkos muuten koskaan juolahtanut mieleen, että se ei ole toi elämä ikuista? Otetaan niin yksinkertainen esimerkki, että herra johtajakin tajuaa. Siispä, ajattelemme näin. Minä paiskin töitä täällä teidän yhtiössä 29 päivää. Lapalut limassa ja sitten kuolla kupsahtaa. Se jää se kuukausipalkka saamatta. Sitten tulee akka, nostaa sen, ostaa meikäläisen rahoilla minkkiturkin, rutinoffi ja lähtee Epsaniaan juhlimaan. Kun meikäläisen akka ei meikäläisen rahoilla juhli, se on tehty selväksi se. Sovitaan siitä, että kukaan ei juhli kenenkään toisen rahoilla. Teidän akka ei juhli teidän rahoilla, ettekä te juhli minun rahoilla. Niin ulos kassan kautta ja hyvästi. Ulos kassan kautta ja hyvästi. Hyvästi. Kiitos. Terveisiä Akalle.